Niin sitten se peli. Laitetaan ne verbit ja ne adjektiivit. Those verbs and adjectives. Adjectives. Katsotaanko me videota? Voidaan vilkaista. Ota ja mikä ihmeessä se oli kemin. Haluatko salaa? No katsotaanko sen jälkeen kun Puppies. Puppies. Mary. Puppies. Hey. No, don't take pictures of me when I'm angry, because I have bad nose. I'm gonna cover it. Let's go. Hey, let's take the candies. Let's the candies. Kind of food. Hey, look at that! Look at that! You don't like it? What? Have you thrown out or something? Thrown out. Laskeskelee hitaasti. Fear factor. Fear factor food. Netissä vai? Leave some room for sausage. Yes. Saisiko olla vähän keittoa? Keittoa. Saisko sapuska? Kesällä. Mä otin kentällä se no mitäs mun elämä erois kun... Mä olis vappuna ollut laskettelemassa leilää. Joo. Mennään toukokuussa vuorottiin työreissulle, mutta siellä ei enää varmaan ole. No, don't think any more. One is enough. I lived for some months there. A recording? Yeah. Yeah, nice. Greetings to everyone. Moi moi. Moi moi.